Kulttuurihistorialliset talousrakennukset on taltioitu valokuviksi Outokummun Viuruniemessä. Kyläläisten yhteistyönä valokuvia saatiin kerätyksi yli 250 rakennuksesta. Mukana on muun muassa riihiä, latoja, navettoja ja harvinaisia nuottakotia. Tässä on näitä päreitä, eli tämän mittainen puu laitettiin tähän. 120 asukkaan Viuruniemen kylässä on tehty mittava kulttuurihistoriallinen ponnistus. Alkuperäinen ajatus yli 50 vuotta vanhojen talousrakennusten taltioimisesta tuli paluumuuttajalta. Kun oli kierrellyt Suomea ja nähnyt paikkoja, esimerkiksi Porvoon, ja huomannut siellä kaikkea vanhaa, miten säästettiin ja sitä arvossa pidettiin, niin rupesi tämä oma kunnioitus ja arvostus tätä omaa synnyinseutua kohtaan ja Itä-Suomea kohtaan niin kuin kasvamaan. Nyt Viuruniemi on taltioitu valokuviksi. Historia aukeaa saunoina, riihinä, pajoina, latoina, aittoina ja navettoina. Vielä on olemassa nuoria, joille aitassa yöpyminen on tuttua. Kun tällä kesällä on näin lämmintä, niin siellä on mukava viileitä ja sitten pimeitä, että hyvin pystyy nukkumaan. Yksi hienoimmista Viuruniemen talousrakennuksista on kylän pisimpään toiminut mylly. Myllyssä ovat Kervilän miehet niin 3 sukupolvessa naapurikyläläisille ja oman talon tarpeisiin jauhaneet, ja viimeksi mylly on ollut käynnissä 70-luvulla. Kalastajien käyttämät nuottakodat ovat käymässä harvinaisiksi Viuruniemessä. Jos saisimme vielä vaikka yhden nuottakodan pelastettua seuraavillekin sukupolville, niin siitä olisin myös tosi onnellinen. Kulttuurihistorian tallentamiseen ovat osallistuneet myös nuoret. He ovat opetelleet siellä käsittelemään muun muassa kuvia ja päivittämään Viuruniemen VV-sivuja. Ja he ovat nyt tähän projektiin osallistuneet sillä tavalla sitten, että ovat näitä valokuvia sitten muokanneet tietokoneella. Itsekin tulee tietoisemmaksi omista juurista ja omasta ympäristöstä.